Siinä on Kusiasten moottoritie. Kyllä siinä on vilskettä. Kaikilla on omaa tehtävänsä varmaankin. Tervehdys siinä. Siinä välillä tervehittää. Kyllä ne on paljon parempi kulkia tuossa kuin tuolla sepeliköissä tai heinikossa. Ei ne ihan tyhmiä on nuokka. Ja tässä on 50 metriä melkein tätä letkoa ja koko väli on tätä liikennettä ja hirviästi. Sillä lailla. Menee laiska muuraha sen tykö ja katso sen menoja ja viisastus sanotaan sanalaskujen kirjassa. No tuossakin tervehykset kyllä on. Jees. Täällä on hieman vaikeampaa kuin tuota lehteä. Tätä letkua ei passaa nyt koko kesänä siirrellä menneen murhaisten moottoritie aivan pilalle. Mähän joutuis, osaisko ne enää kotiakka. Kyllä ne osaa paremmin kuin me ihmiset. Niillä on niin hyvät navigaattorit. Kyllä, kai ne jokainen tietää tehtävänsä varmasti. Täällä on vilskettä, voi hirvi. Se on iso tuo pesä tuolla ja minä en koske siihen. Olen yhden virheen tehnyt, että minä olen muurahaispesää hävittänyt tuolta olohuoneen kulmalta ja sieltä kulmalta nousi hevosmuurahaiset meidän tallo. Kalliit oppirahat. Monta vuotta taistelin niiden kanssa. Nämä pitää loitolla. Niillä on sota hevosmurhaisia vastaan ja ne paljolla määrällä voittaa ne hevosmurhaiset, vaikka ne kerkii ja tappaa hirveästi näitä läjääpäin tuonne ihan. Purasevat vaan kerralla poikki aina tämmöisen pikkumurhaisen. On siellä jollakin aina jotakin viemistäkin. Näyttää, että eni osa on tyhjän toimittajia. Tai ei ne varmaan ole joku tehtävä niillä on.